Arvoisa puheenjohtaja, rauhasta ja turvallisuudesta on tässä neuvostossa pohjoismaisten kollegojen edessä tarpeetonta puhua, jos emme puhu suoraan niiden suurimmasta uhasta, eli Venäjästä. Meille suomalaisille Venäjän uhka ei ole uusi asia. Se ei alkanut 24. helmikuuta 2022. Me suomalaiset olemme tunnistaneet kyllä Venäjän uhan jo vuosisatojen ajan. Olemme myös maksaneet tästä naapuruudesta kovan hinnan sekä maana että miehinä. Menneiden sotien lisäksi vihamielisyyksien kirjo on laajentunut ja uudistunut. Kyberhyökkäykset, merikaapeleiden katkomiset ja siirtolaisvirtojen käyttäminen aseena Suomen itärajalla. Se, mitä emme vielä tunnista sodaksi, voi hyvin olla sotatoimien valmistelua. Yhteiskuntien epävakauttamista, johon emme osaa vielä reagoida. Venäjä on eksistentiaalinen uhka, ei pelkästään Suomelle, Ukrainalle, Pohjoismaille, vaan myös Euroopalle. Siksi suomalaisena olen ilahtunut, miten myös muut pohjoismaiset ja eurooppalaiset kansat ovat ymmärtäneet tämän ja uskaltavat sanoittaa sitä myös ääneen tässä ajassa yhteisen puolustusliiton jäseninä, myös Ukrainan meidän puolestamme käymää puolustussotaa voimakkaasti tukien. Jokainen Ukrainassa tuhottu venäläistankki on yksi uhka vähemmän Euroopan ja Pohjoismaiden turvallisuudelle.